Joo, mä kuvaan sulle nopeasti tämmöisen demon tästä käytöstä. Tässä on pari pientä jippoa vaan, mitä ei ehkä normaalisti jossain kaupallisissa systeemissä ole, mutta lyhykäisyydessään virtakytki on alhaalla. Aina kun sä käynnistät tän, niin se väläyttää tuossa sinistä valoa. Nyt väläytti 5 kertaa. Jokainen väläys on 20% akkua, eli tässä on siis käytännössä täysakku. Ei ole ihan supertarkka, mutta suuntaa antava ja se riittää. Ja nyt toi tosiaan jää päälle. Tää ei ole yhdistetty vielä mihinkään. Tuolla vilkuttaa myös sinistä. Eli se on nyt hakutilassa ja sä yhdistät sen sun omaan koneeseen menemällä tänne tietokoneen Bluetooth-valikkoon lisää laite. OMP Trecento. Ja no niin, täältä sammui kaikki valot ja se on sinne yhdistetty ja sä näet tuoltakin tuon akun varauksen. En ole ihan varma, että miten tarkka toi on, mutta siis varmasti suuntaa antava. Tarpeeksi hyvä. Ja mulla ei ole pelejä tässä koneella, mutta tässä on tällainen verkossa toimiva testeri. Asioita tapahtuu. Ja niin päin pois. Ja toinen jippo on tässä se, että tässä ei ole erillistä latauspiiriä missään, eli se joudut jättämään tämän päälle latauksen ajaksi. Ja tuonne vaan, mä joudun tässä taistelemaan yhdellä kädellä. Sinne piuha kiinni, tuonne syttyy vihreä valo ja etupuolella tää nyt jää vaan palaamaan. En jaksanut tehdä mitään vilkkumisia tai semmoisia, se on tosi simppeli. Joudut jättämään tämän siis päälle 30 minuutin koskemattomuuden jälkeen tästä sammuu toi prosessori. Eli tästä sammuu kaikki muut valot paitsi toi latauspiirin vihreä valo. Eli jätät sen vaan sitten päälle. Ja ei ole maailmanloppu, jos vaikka unohdatkin päälle niin kuin ajojen jälkeen tai jotain, koska tosissaan toi prossu sammuu joka tapauksessa, jos ei ole puolen tuntiin painettu mistään. Ja sen sitten kun haluat käynnistää, niin joudut käyttämään tästä, eli niin kuin pois ja päälle. Tai sitten latauspiuha ottaa irti, että latauspiuhan laittaa kiinni, niin se käynnistyy silloin uudelleen, mutta ei käynnisty suoraan näistä napeista. Se pitäisi tehdä jossain vaiheessa vielä. Ja toi lataa 100 milliampeerilla ja toi on 1 ampeeritunnin akku, niin se lataus on aika hidas, mutta jospa ei olisi maailmanloppu. Siinä lyhykäisyydessä.